Tehokas. Nopea. Elegantti. Ajossa jo vuodesta 1994. Toista sataa hevosvoimaa. Yli 200 000 kilometriä. Alfa Romeo 33. Ota yhteyttä 050 348 4071. Hei! Juotko sinä liikaa? Entä rakentuuko elämäsi alkoholin ympärille? Uskomme, että sinulla on alkoholiongelma. Niin meilläkin. Haiseeko hengityksesi pahalle? Hyi helvetti! Ruma. Rikki. Ja hengenvaarallinen. Tuskallista ajoa jo vuodesta 1994. Koriruosteessa ja puskuriromuna. Alfa Romeo 33. Paska-auto, mutta auta kaveria hädässä. Soita 050 348 4071. Hei, kato tuota jätkää. Joo, se pukeutuu vähän oudosti. Onkohan se homo? Luuletko? Hyi helvetti! Moro! Oot sä maistanut sitä Nobelanderin jouluolutta? En oo kyllä maistanut. Ai jaa, mä ostin eilen. No, millaista se oli? Maistuu ihan kusealta. Hyi helvetti! Väsyttääkö? Mene nukkumaan. Onko naapurisi ostanut lapsellensa synttärilahjaksi viulun? Vedä turpaan. Molempia. Onko sinulla huono itsetunto? Etkö ole täysin tyytyväinen ulkonäköösi? Joskus peiliin katsoessa, pidätkö itseäsi jopa rumana? Hyi helvetti! Onko ulosteesi löysää? Joudutko ravaamaan paljon WC:ssä? Onko sinulta päässyt kakka housuun? Sinulla on ripuli. Hyi helvetti. Oletko raskaana? Hyi helvetti. Eikö sinua vituta riittävästi? Onko elämäsi tasapaksua onnellista paskaa? Ei hätää, meillä on siihen ratkaisu. Pelaa pokeria. Vieläkin hereillä. Vitun idiootti.